the center of all love I stand, and from that center I, the soul, will outward move. From that center I, the one who serves, will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Very good morning, Sunday morning from Finland. Oikein hyvää sunnuntai-aamua kaikille. And warmly welcome into our Ask project. And this morning's meditation we will meditate and call resources and money for hierarchical purposes. Sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme ja tämän aamuisen mietiskelyn, jossa kutsumme varoja ja rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. I am Tuija Robbins. Minä olen Tuija Robbins. It is interesting when we think about the spiritual life and the money that the traditional religious groups are considering, especially Christian groups are considering money very bad thing. In some time it was even that the money was considered coming from the devil. On mielenkiintoista opiskella rahaa ja uskontoa. Erityisesti kristillisissä piireissä oli aika, jolloin katsottiin, että raha tuli suoraan pirulta. But money is energy, and it is great energy when it is used selflessly, when it is used for the betterment of the whole, and when it is really used as the love should be used, that it is just pouring. Raha on kuitenkin suuri energia ja hieno asia, jota tulisi käyttää epäitsekkäästi ja suuremman hyvän eduksi, ja sen tulisi virrata samalla tavalla kuin rakkauden. So in our minds, when we are trying to understand what money really is, we should all contemplate money in relationship with love. Ja kun ajattelemme rahaa ja yritämme ymmärtää, mitä se on, meidän tulisi
ajatella rahaa ja rakkautta samanaikaisesti. Also we have been reading from Master D.K. here and there. Olemme myöskin lukeneet mestari D.K.:n sanoja sieltä täältä. Now we will read something from the externalization of the hierarchy. Nyt luemme pienen osan hierarkian ilmaantumisesta. And this is coming from the page 629, ja tämä tulee sivulta 629. There has been two requirements. We are now reading about what humanity needs in relationship to money. Nyt olemme lukeneet, mitä ihmiskunta tarvitsee, kun puhumme rahasta, minkälaisia laatuja. So this is the third point, ja tämä on 3. kohta. Thirdly, the metaphysical schools and the esoteric groups have given much thought to this business of directing money into channels which appeal to them. 3. metafyysiset koulut ja esoteriset ryhmät ovat ajatelleet paljon tätä rahanohjauksen bisnestä niihin kanaviin, jotka heitä miellyttävät. The question is often asked, why do the Unity School of Thought, the Christian Science Church, and many new thought movements always manage to accumulate the required funds, whilst other groups, and particularly the esoteric groups, do not? Usein esitetään kysymys, että miksi yhdistyneen ajatuksen koulukunnat ja kristillisen tieteen kirkko ja monet uuden ajattelun liikkeet aina onnistuvat keräämään tarvittavat varat, kun toiset ryhmät ja erityisesti esoteriset ryhmät taas eivät. Why do truly spiritual workers seem unable to materialize what they need? Miksi todella henkiset työntekijät näyttävät kykenemättömiltä materialisoimaan, mitä he tarvitsevat? The answer is a simple one. Vastaus on yksinkertainen. Those groups and workers who are the closest to the spiritual ideal are as a house divided against itself. Ne ryhmät ja työntekijät, jotka ovat lähinnä henkistä ideaalia, ovat kuin talo, joka on jakautunut itseään vastaan. Their main interest is in abstract spiritual levels, and they have not apparently grasped the fact that the physical plane, when motivated from the spiritual levels, is of equal importance. Heidän pääasiallisen kiinnostuksensa on abstraktit henkiset tasot, ja he eivät ole ilmeisesti käsittäneet tosiasiaa, että fyysinen taso, kun motiivit ovat henkisillä tasoilla, on yhtä tärkeä. The large metaphysical schools are focused on making a material demonstration, and so great is their emphasis and so one-pointed is their approach that they get what they demand. Suuret metafyysiset koulut keskittyvät tekemään materialistisia esityksiä, ja niin suuri on heidän painokkuutensa ja niin yksisuuntainen heidän lähestymistapansa, että he saavat mitä vaativat. They have to learn that the demand and its answer must be the result of a spiritual purpose. Heidän täytyy oppia, että tarpeen ja siihen vastaamisen täytyy olla lähtöisin henkisestä tarkoituksesta. And that which is demanded must not be for the use of the separated self or for a separative organization or church. Ja että se, mitä pyydetään, ei saa olla erillinen itse käyttöön tai erillisen organisaation tai kirkon käyttöön. In the new age which is upon us, prior to the return of the Christ, the demand for financial support must be for the bringing about of right human relations and goodwill, and not for the growth of any particular organization. Uudella ajalla, joka on käsillä, ennen Kristuksen tuloa rahallisen tuen pyytämiseen, täytyy perustua oikeiden ihmissuhteiden ja hyvän tahdon aikaansaamiseksi, eikä jonkun tietyn organisaation kasvamiseksi.
The organization so demanding must work with the minimum of overhead and central plant, and the workers for the minimum yet reasonable salary. Täten pyytävien organisaatioiden täytyy työskennellä minimi-yleis- ja keskuskoneistolla ja työntekijöiden minimi- joskin riittävällä palkalla. Not many such organizations exist today. Monia sellaisia organisaatioita ei ole nykyisin olemassa. Ei ole montaakaan olemassa. But the few now functioning can set an example which will be rapidly followed, as the desire for the return of the Christ grows. Mutta muutamat nyt toimivat voivat olla esimerkkinä, jota pian seurataan, kun kaipuu Kristuksen paluuseen kasvaa. Therefore the third prerequisite is the service of the one humanity. Siksi kolmas edellytys on yhden ihmiskunnan palveleminen. Wonderful thoughts. So we keep these things in our minds. Master DK's thoughts. Me pidämme mestari DK:n ajatuksia mielissämme. And now we will continue into our meditation. Ja nyt jatkamme meidän mietiskelymme. As you remember, DK has been recommending that we do this meditation every Sunday morning. Mestari DK on suositellut, että tämä mietiskely tehdään joka sunnuntai-aamu. So now we have here in Europe the morning. Nyt meillä täällä Euroopassa on aamu. But because we have this Ask project varying every second week, so that's why sometimes we have the evening. But this is an important meditation to be done. The Sunday is the sun day, and that's why it is related to the pranic energies and of love. Sunnuntai on auringonpäivä ja siksi tämä päivä liittyy pranaan ja rakkauteen. In this meditation also we have the little practice, a little part of the inner ceremony where we offer something what we have been saving from the last week. We will offer that to Christ. Me tässä mietiskelyssä annamme Kristukselle, Kristuksen työhön, mitä olemme säästäneet edelliseltä viikolta. Eli tässä mietiskelyssä on aina pieni sisäinen rituaali, jossa tämän lahjoituksen teemme Kristukselle. So let us all start again with this realizing, contemplating the law, occult law. Aloitamme mietiskelemällä okkultista lakia. To those who give shall be given. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan. So that they can give again. Niin, että he voivat jälleen antaa. And now we move into the questions. Questioned by DK. Me nyt menemme kysymyksiin, jotka mestari DK on antanut meille. So number 1. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is that factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha on kaikista tärkein asia henkiseen työhön liittyvistä asioista, niin mikä on se tekijä, joka kääntää sen nykyisin pois hierarkian työstä? What is my personal attitude towards money?
Mikä on minun henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset, or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana, vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? Three, what is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? Here we are talking about the consciousness, how consciously we are using money. Tässä me puhumme tietoisuudesta, kuinka tietoisesti käytämme rahaa. And in that we can access our thought into the extra thing, which is the Hydra, and the head, which is called money in the Hydra. And this is the time of the Scorpio energy, so this is very potent to think about that Hydra head money. Me voimme nyt mietiskellä tuota Hydran päätä, rahaa, joka erityisesti liittyy tähän Skorpionin aikaan. Under this gigantic glamour is the whole humanity. Tämän suuren harhan vallassa on koko ihmiskunta. Let us now contemplate, continuing the earlier question, that how do I use money? Seuraten tuota aikaisempaa kysymystä, katso kuinka minä itse käytän rahaa. To that is also related to the question of responsibility. Tähän liittyy myös kysymys vastuista. But we can always question, do I have fear in relationship to money? Voimme aina kysyä, onko minulla pelkoa rahaan liittyvissä asioissa? Am I able to sacrifice and give away? Pystynkö minä uhrautumaan ja antamaan pois? Thinking about
the widow's mite, kun ajattelemme lesken viimeistä ropoa. And we direct our thought to the next question by D.K. Nyt ajattelemme, käännämme kysymyksen seuraavaan asiaan. Let us ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Pohtikaamme ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. Let us visualize the money in the world today. Visualisoimme rahan tässä ajassa tänä päivänä as a concretized energy which is present, largely used for purely material purposes. Ajattelemme sitä konkreettisena energiana, joka nykyisin on käytetty enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin. And for the satisfaction of purely personal desires, taikka pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen. We have heard the saying that money smells. Olemme kuulleet sanonnan, että raha haisee. That is very much about this concretized energy, how the money is used. Tämä hyvin paljon kuvastaa, kuinka rahaa käytetään materialistisesti. But now visualize money as a great stream of flowing golden substance from the sun. Näe nyt rahaa suurena ja soljumana kultaisen aineen virtana auringosta. Passing out of the control of the forces of materialism into the control of the forces of light. Siirtyen pois materialismin voimien kontrollista valon voimien hallintaan. And let us say the following invocative prayer. Lausukaamme nyt tämän jälkeen invokatiivinen rukous with focused mental concentration. Keskittäytyen mentaalisesti, which means that we are really consciously saying what we are saying, mikä tarkoittaa sitä, että sanomme tietoisesti sen, minkä sanomme. And from a heartfelt desire to meet these spiritual demands. Ja hartaasti toivoen sydämistämme, että se täyttää henkiset tarpeet. O thou, in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. Jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. We visualize the work to be done
by those groups which claim our present allegiance, any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Visualisoimme nyt niiden ryhmien tekemää työtä, johon tällä hetkellä osoitamme sitoutumistamme. Se voi olla mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. We say aloud with conviction and emphasis. Sanomme tämän jälkeen vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään, ja uskoen vastaukseen se tulee tapahtumaan. Knowing at the same time that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Samalla muistaen, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. Now in the name of him, ask money for. Ja nyt hänen nimessään kutsu rahaa. I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because, ja voin vaatia sitä koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And now in your creative imagination, we prepare to give our offering to Christ. Omassa mielikuvassasi valmistaudu antamaan Kristukselle oma lahjoituksesi. Visualize how we have gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya.
Ole läsnä meissä. In your living imagination, offer now for him the money that you have saved from the last week. Elävässä mielikuvassasi lahjoita nyt hänelle rahaa, jonka olet säästänyt. And now we will move into the last point. Nyt liitymme seuraavan viimeiseen kohtaan. We will contemplate our responsibility in the plan. Me mietiskelemme vastuutamme suunnitelmassa. Plan now your weekly financial cooperation with the hierarchy. Nyt suunnittele viikoittainen ja rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että et voi antaa. Että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää. For then you have no right to evoke that which you do not share. Sillä ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä ei jaa eteenpäin. And we will have about few minutes silence to contemplate the cooperation with the hierarchy and make your plan. Pidämme noin muutaman minuutin hiljaisuuden pohdiskellaksemme yhteistyötä hierarkian kanssa ja laadimme tuon suunnitelman.
Attempt to feel true love sweeping through you. Pyri tuntemaan todellisen rakkauden, joka pyyhkii lävitsesi. And have the fixed intention to express this love to all you contact. Ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallasi. It is the great attractive and selfless agent in the world affairs. Se on suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. And let us sound now the Om 3 times. Lausukaamme nyt Om 3. Precipitating love into worlds of the threefold personality. Samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuutemme maailmoissa. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, for your participation and for your presence, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. So now we will have on coming Tuesday important 12 hours vigil, contemplating and calling upon the forces for America, for United States. There is very important election going on, and we will call upon the forces of soul to descend and to start to really functioning United States. Nyt seuraavana ohjelmassa meillä on tiistaina pitkä 12 tunnin oleva vigiili mietiskely, jossa me kutsumme sieluvoimia Amerikan Yhdysvaltoihin ja pyydämme niitä laskeutumaan ja ilmentymään
tässä suuressa maassa. We started at 10 a.m. GMT. Aloitamme sen kello 12 Suomen aikaa. And then we go around the clock. Menemme sitten kellon ympäri. Ja it's going to be meditations. Basically there might be some key thoughts and we have not been making very definite plans yet, but it's coming along by Tuesday. Emme ole tehneet mitään suurempia päätöksiä vielä, mutta se sitten muodostuu tiistaihin mennessä. So we warmly welcome you to come along in either be with us the whole day or whenever it is possible for you. Kutsumme teitä joko koko päiväksi tai siksi osaksi, kun teille on mahdollista. And then we continue on Wednesday again with the Ask Project. Ja sitten keskiviikkona jatkamme Ask-projektillamme. And next week is going to be the evening time here in Europe. Ja sitten keskiviikkona ja tämä viikko on ilta-aika täällä Euroopassa. Now we wish you a beautiful Sunday. We hope that you are getting a lot of sun, indicating these great energies. Or some of you are going to have night, so you just imagine the rays of the sun pouring in your country. Täällä meillä Suomessa on tietysti päivä ja varmasti me saamme myös aurinkoa. Now namaste from Finland and thank you very much. Nyt namaste täältä etelästä ja suuret kiitokset.